God help us. Tuolla jotain. Oh God. The end is nigh. Here's Johnny. Social leaks? Don't mind if I do. Onko sillä käsi sen... What? Joku on tunkenut käsiä sen... juttuihin. Tää on Nalle. Jonka silmät hohtaa. Jossakin kuuluu voihkinta, jossakin on kova sylipaini meneillään. Jossain harrastaa painia. Epin... Apua, mitä tapahtuu? Efekti. Kato tuot Nallea, se aikoo pahaa. Onko se tää on se kohta, mistä tulee selkää joku kehä? Wow! Herra, jota ei spoilata. Mä en muistanut tota. Se Nalle olikin pahis. Hei, ovi aukas. Selkää! Hei, vihollinen. Rape. What? Turpaan mä tuon aikaa, joo. Yeah. Tässä on... Bomsa sitä veitsen. Ai. Mä pieksin yhden jätkän tuonne kaappiin. Mulla on throwing knife, tää on nyt Call of Duty style. Tää shotgun! Takasi sinne. Takasi sinne. Tulee. Tulee, veliseni. What? Mhm. Aini kohta tulee se kohta. Mitä toi seinä tekee? Hyi! Kuppa leviää. Ja poistu. Aamu taas tuhoudu. Boom. Mm. Herkullista. Delicious. Miksi niin paljon Nallea, millä on palkki pyllyssä? Kato, taas tämmönen. Tän... Joku on tunkenut kakkosnilosen ton ahteriin. Täällä Paxtonilla... Missälaisessa asennossa tää on koko ajan? Onko se sellainen... Mä katon mun varjoon, mä sellainen Dead Island. Aha, no siis tää, se on itse asiassa on silleen, että sen kädet on vähän taaksepäin. Se on semmonen vammanen asento. Sneak attack. Se feilas siinä. Sneaky solid snake! Jääkaa. Mikro. Kaljaa. Aliaa. Hyi helvetti, toi on paha lonkero. Se ei aukea kokonaan. Se on kauhua. Me pitää lähteä pois. Mitä tuolla ylhäällä on? Eiks me tultu sieltä? Eiks me tultu täältä ovesta seinästä, mikä on räjähtänyt? Okei, ootas hetki, mä tuun takas. Noni, mä tuhosin noin tyypit. Tultiin täältä. Ah, aivan, mennään ylös. Oh, täällä on lisää kauhua. Outo horros. Hyi, tota en tienny. Mitä siinä oli? Mitä? Alma seisoo tossa kylpyammes, messä sinne? No, ei mitään. Seisoo tässä kylpyammessa, hyi saakeli. I didn't see that. Tota en ollu nähny. Eiks Alma muuten ilmeisesti tonne vaan? Kun mennä. En tiedä. Tonne kulma. Se katais tää eka. Sup niggas? Oh the effects. Aton varjo, valostus. Au. Wow. Apua. Tere? Joo, oota. Selvä. Jep. Niin, mutta joo, siellä se on. Jep. Joo. Kuuluu josta. Kuulu. Don't slaughter everyone. Holy shit, täällä bossi. I'm blue, da da da. Control
Discipline training instruments, fuck. Control, discipline, bleh. Paska tiivili. My family will be gods. Lol, no. Oh my god, the holes of doom. Iso musta reikä. Yo. You're mine now. Kukas se homppeli presidentti holkas olika? Haavisto. Joo, mulla tuli näistä reijistä mieleen vaan se. Tiedätkö, se oli homo. Takaisin aukkoihin. Tänä varjo näyttää vielä kehämmältä, kun mä oon tässä muodossa. Hetkinen, kokeilapa joskus posessaa semmonen, keneltä puuttuu käsi. No. Kunhan se latus vasta. Siinä on semmonen. Ah, se tapoit. Oota, mä tuhoan tän ruumiin. Slow-mo horrors. Sieltä tullaan. Varo! Herra, jota ei se. Se tekee sulle pahaa. Mä tiedän. Näet sen siitä vierestä? Näen, mä näen tässä sivusta niinku se. Oh god. Paksi toi metsä. Tää on nyt Slender. Tervetuloa katsomaan Slender kommentaryä Coop Survival Horror. Niin siis tää fan. Peli ripoffaa Slender ihan kypällä. Paskassa paikassa ja aika vinossa tommonen niinku kärrynpyörä juttu. Katskene time. Tämä on Kim Jong-il. Paljon ihan aika niinku kuollutta lössiä, tietsi. Forget this girl. Saving her will free you of your ghosts. She's insignificant compared to what is going on around us. Why we've really returned to this godforsaken place. Find a power relay station. Follow the utility tunnels that lead into the city. It's the only way to reach me safely. When I was 10, Mother reached out to me. We joined minds. She was learning how to escape her containment. 6 days later, our friends, Armacan, killed her. Cutting off her life support systems. These people, these survivors, have also been touched by her. Serial molestor Alma. Playground. Ah, nyt tulee tää juttu. Just a public relations nightmare. Jossain luonnonpuistossa ravataan. Jos et ole vielä huomannut, tää paikka missä me nyt ollaan on kanssa MV2-mappi, niin tää bailout. Ihan suora ripoff. Voltteja! Jei. Voltteja tulee. Voltit hyökkäävät. Sähkömiehen painajan. I can see the röhmäfan. Wap! Mitä? On röhmäfanti tulla pihalla. Ei venä, mä vinttaan granaatin tonne. Hii! Mä vinttaan granaatin kanssa. Heitä voltti meille, hei come on. Nyt sä kättää. Eikö kato? Se ei heittänyt voltti. Tippu se alas. Ai ja sulla tippu, mulle ei. Voltti. Tuleeks tätä missään lisää väkeä? Like I'm propane fit. Shit. Paha, tuot tulee. Koppi! Okei, se ihan nice. Osuuks se? Yks ainakin yhtä ainakin sattu. Ja mua myös, au. Koppi! Mä tuun, ai, heatenings, fuck. Muista Jere, älä missään nimessä auta mua. Yeah.
Hell yeah. Time to kill some bitches. Voltti! Ei, se heitti voltin, nice. Koppi! Whee! Näin sata. Lähtikö kärryn pyörällä vetämään? Nyt toi mitä mä potkasin vai? Jep. Ai, nyt mä oon down. Vittu, mun selkää tuli. Oh my god, kämppiet. I will save you, bro. What? No. Sakeli resi femma. Mä menisin muuten irti ihan resi femmasta uudestaan ehkä walkthroughin. Haluisit sä vetää koopissa sen mun kanssa? Ois on vähän epi. Alma, what the fuck, man? Screameri. Joo. Enkä ja vere. Nimittäin kato, me voitais tehdä se niin, että sä järkkäät jostakin niinku internetin sun pleikkarilla ja lainaat sen jostain. They are getting stronger. Okei, okay, Jere. Whatever you say, homie nigga. Hetkinen. Täällä on lanit. Siellä on lanit. Tsekka tää. Ootaspa käyn hakee täältä jotain equipmenttiä. Hell yeah, nigga! Kunnon mopoauto. Let's go. Mitäs mä pääsen pois täältä? No niin, tää kaatu tää. Ah, tässä on ovi. Sup, baggets! Tää on nyt taas tää horror time. Niin on, siis niinku mua pelottaa ihan sikana. Jottokaa tää kato Mikko, tää tukkeutu. Tää reitti, missä tultiin. We can't go back. Niin, kato nyt. Kyllä se kestää ja kestää ja kestää. Au. Jätkö joku polkee, nyt on myös satunut. Ah. Survival horroriin kuuluu kyllä tämmöset meksuitit. Mm. Mietin nyt Resi Femmaa. No, siinä melkein onkin tämmöstä. Se on aina vaan, sen nimi on Chris Redfield. Mut se ei oo yhtä vahva. Niin, ei saa ruosteista porttia auki yksi. Joo, toinen. Ai ai ai, kädet palaa, ai ai ai. Ai mä tuhosin. Mitä? Saakelin stiileri. Metsään haluat mennä nyt, niin takulla yllätyt. Metsään haluat mennä nyt, niin takulla yllätyt. Se tulee Mech Warrior sua vastaan. Sä leen.